Sanna Steen, minkälainen urakka ladulla tänään oli? Hikinen. Täytyy sanoa, että hikinen, mutta ihan ilolla. Ilolla kuitenkin hiihdyttäreissä. Oliko tämä sinulle ensimmäinen Finlandia-hiihto? Ei ole, muistaakseni on nyt 6 kertaa. Että mä oon hiihtänyt Lammilta Lahteen perinteisellä sen 5 kertaa ja nyt ihan eka kerta elämässäni vapaalla. Kerro vähän, miksi tänä vuonna valitsit tämän vapaan hiihtotavan? No vähän uutta haastetta hain, että nyt tulee vähän uusia juttuja, että tuli haaste vastaan, että lähdetään kuin vapaalla. Ja mä ajattelin, että ei mitään, että lähdetään, että nyt on harjoitellut sitten sen, mitä treeniohjassa on pystynyt, niin vapaata hiihtotapaa. Ja ajattelin ensi viikolla lähteä nyt taas kokeilemaan perinteistä. Minkälaista harjoittelua hiihtosoutajalle on? Todella hyvää. Ja tietysti kun on kilpahiihtotausta monen vuoden takaa, niin hiihtäjä pystyy tekemään ihan peruskestävyysharjoituksia, mutta myös niitä vastikestävyysharjoituksia. Että aina se, että saa olla ulkona, niin kyllähän se on se ihan ykkösjuttu ehdottomasti. Missä vaiheessa tämän päälajisi harjoittelu tässä vaiheessa vuotta on, missä mennään? Peruskestävyysharjoituksia mennään ja vähän voimaa yritetään hakea ja saada vähän lisää, että Belgialla lähdetään avoimessa leirille. Ensi kuussa ja siellä sitten saadaan ensimmäistä tuntumaa veteen ja airoihin ja veneeseen ja toivotaan, että tämä lumi nyt sitten keväämmällä sulaa, ettei me ihan juhannukselle asti, että päästään täällä Suomessakin vesille. Ja kerron vielä lopuksi, missä teidän kausi alkaa? Kausi alkaa. Ihan ensimmäinen kilpailu taitaa olla Münchenin maailmankappi, kun se menee kesäkuun puolelle. Siellä on ulkomailla, mutta Suomessa sitten muutama pikkukilpailu ennen sitä liigakilpailua, mutta ne ykköskilpailut on siellä kesäkuun puolella. Ja mikä on tämän soutukesän tärkein tavoite? Menee marraskuulle MM-kilpailu 6. Seelannissa, että se on se tärkein, mihin Minnan kanssa sitten tavoitellaan ja yritetään päästä A-finaaliin. Toki ennen sitä on myös EM-kilpailut. Ne on tänä vuonna Portugalissa ja pääsee sitten sinne kokeilemaan omia kykyjä myös. Seurasitko Minnan taivalta eilen tuossa 32 kilometrille? Kävin katsomassa, mutta en häntä tavoittanut, en nähnyt siitä, mutta kyllä me viestejä käytiin ahkerasti ennen kilpailua ja kilpailujen jälkeen, että hän kertakaikki ne tuntuvat, mitä matkan varrella oli. Ja huvittavaa oli se, että meillä oli tämän viikon keskiviikkona kova sisäsoutuharjoitus. Ja mä vielä valittelin perjantaina Minnalle, että vitsi kun on reidät ja hapoilla keskiviikosta ja Minna sanoi samaa. Niin hänelläkin on, meitä on sitten 2. Kiva, onnea ja menestystä soutukesään. Kiitos kovasti. Kiitos.